Moi! Käydään tässä videossa läpi, että miten saat lauantaiksi leipää, kun teet jotain jo tänään torstaina ja mitä sitten perjantaina tehdään. No niin, valmistelut aloitetaan torstai-iltana. Voi olla aika myöhään illalla siinä ennen nukkumaan menoa. Otetaan emo, eli emojuuri, eli jääkaappijuuri sieltä jääkaapista esille. Otetaan siitä semmoinen ruokalusikallinen, se on noin 15 grammaa, ja laitetaan se puhtaaseen astiaan. Lisätään sinne vettä, jonka on hyvä olla noin 27-30 asteista. Ja sitten otetaan vielä jauhoja. Näitä voi laittaa sinne esimerkiksi saman verran kaikkia. Tässä esimerkiksi on 15, 15 ja 15 grammaa kutakin. Sekoita nämä kunnolla keskenään ja peitä astia kunnolla. Laita siihen kansi. Sinne ei tarvitse päästä ilmaa nyt. Jos astia on riittävän tilava, sen voi sulkea aivan täysin tiiviistikin. Ja sitten laitetaan astia unille. Sen voi jättää ihan huoneen lämpöön, jos ei ole kovin viileää ja jos tietää, että juuri on ihan ok voimissaan. Ja sen jälkeen mennään unille. Nyt juuri on nukkunut yön yli ja siellä on tapahtunut kaikenlaista sillä aikaa, kun olet ollut nukkumassa. Se saattaa näkyä siitä juuresta tai sitten se ei näy niin hyvin. Siellä voi olla nestettä pinnassa, siellä voi olla kuplia tai siellä voi näyttää hiljaiselta, mutta kyllä siellä joka tapauksessa jotain on tapahtunut. Mehän emme ole siellä olleet yöllä sitä vahtimassa. Nyt tehdään sitten toinen ruokkiminen. Juurta, joka meillä on, ei tarvitse punnita. Jos siirrät sen tässä vaiheessa eri astiaan ja sitä on vähemmän, se ei haittaa. Käytä se, mitä sinulla on. Nyt taas jälleen kerran laitetaan sinne vettä ja jauhoja. Eli voi jatkaa samaan astiaan. Sinne laitetaan taas sitä noin 27 asteista vettä. Ja laitetaanpas pikkaisen enemmän niitä jauhoja kuin tuota vettä on. Sillain, että siitä tulee melkoisen paksu puuro. Näin me saadaan viivytettyä sen kypsymistä ja voidaan mennä vaikka töihin tässä välillä. Jos sen sijaan haluat nopeuttaa sitä, niin voit vähentää tuosta määrästä 100 grammasta 10 grammaa jauhoja, eli tee päinvastoin. Jos haluat nopeammin juuren, niin laita sinne 90 grammaa jauhoja. Mutta tällä pelillä se pitäisi olla aivan leivontakelpoinen tuossa 4-5 aikaan iltapäivällä, kun ryhdytään hommiin. Eli juuri saa nyt kypsyä sinne iltapäivään asti. Se pitää olla hyvin peitetty. Pidä huoli siitä, että jos on kannellinen astia, että siellä ei ole enempää kuin 1/3 siitä astian tilavuudesta. Mutta senhän voi laittaa nyt jo sinne leivontakulhoon ja suojata sen muovilla. Se pitää olla ilmatiiviisti suojattu. Okei, ja sitä ei tässä vaiheessa missään nimessä kannata laittaa uuniin, missä palaa se valo. Eli sitä ei kannata pitää missään erityisen lämpöisessä paikassa. Huoneen lämpö riittää, koska muussa tapauksessa sen fermentaatio kiihtyy aivan liikaa. Ja jauhoina, jos aikataulu on tällainen, niin kannattaa käyttää sitä tavallista valkoista vehnäjauhoa, joka ei kehity liian nopeasti. Jos tässä käytetään täysjyväjauhoja, niin juuri kehittyy huomattavasti nopeammin ja sitten se voi olla jo mennyt happameksi iltapäivään mennessä. Iltapäivällä juuresta voi tehdä taikinan. Eli kaadetaan siitä 200 grammaa tuohon taikina-astiaan ja säästetään loput. Laitoin tähän pikkasen tätä ylijäämää, että juurta ei olisi liian vähän. Voi sitä laittaa sinne 220 grammaa tai 230 grammaa, ei se ole niin nokonnuukaa. Jääkaappiin oikeastaan riittää todella pieni määrä, semmoinen 20 grammaa, niin silloinpahan ei tule sitten ylijäämää. Mutta teet niin kuin itsestä hyvältä tuntuu. Elikkä nyt se kypsytetty juuri laitetaan taikinaan. Jos taikinan tekee tuossa 4-5 aikaan ja seuraat sellaista aika normiprosessia, niin illalla
pääsetkin laittamaan jo sen muotoilun leivän jääkaappiin ennen nukkumaan menoa. Mutta muista tosiaan ottaa sieltä pieni määrä emoksi jääkaappiin. Se ei näkynyt äsken tässä kaaviossa, mutta piirsin sen sinne vielä, jotta se varmasti muistuu mieleen. Älä viivytä taikinan tekemisen aloitusta liian pitkään, jos se on aamulla ruokittu. Se pitäisi tehdä taikinaksi tuossa 4-5 aikaan suurin piirtein. Ja silloin se kerkiää tosiaan käymään läpi sellaisen 4 tunnin ensikohotuksen ja sen jälkeen vielä muotoilut. Ja muotoilun jälkeen taikinan pitää kohota ehkä sellainen puolisen tuntia, jonka jälkeen sen voi laittaa kohotuskoriin tai lävikkö tai mikä sinulla onkin ja jääkaappiin, joka on korkeintaan 4 astetta lämmin. Lauantai-aamuna leipä on toivottavasti jatkanut kehittymistään vielä siellä kohotuskorissa. Ja jos se on kohoillut siellä vielä sieltä eilisillasta, niin sen voi paistaa suoraan sieltä kylmänä. Tässä ei tule paisto-ohjeita, koska tämä ei ole leivontaohje, vaan juuren ruokkimisohje. Ne on muualla. Mutta jos olisi näin, että leipä ei ole vielä kehittynyt tarpeeksi, niin siinä tapauksessa sitä voi kohottaa vielä huoneen lämmössä. Mutta parhaan tuloksen saa yleensä, kun leivän paistaa kylmänä. Toivottavasti hahmotit tämän videon kautta, että miten hapanjuurileipää voi leipoa yhdellä tavalla. Tämä on yksi malliesimerkki, joka on sovitettu sellaisen aikatauluun, joka on arkityössä. Ja tämän ei todellakaan tarvitse olla vaikea. Torstai-iltana aloitellaan ja jatketaan siitä tällaisilla toimenpiteillä, joihin menee ehkä minuutti näihin ruokkimisiin, tai 5 minuuttia voi mennä, mutta ei siinä kauaa mene. Ja sitten taikina perjantai-iltapäivällä, sekin tulee siinä aika paljon itsekseen. Ja lauantai-aamuna voidaan sitten paistaa leipä. Jos tykkäsit tästä videosta, niin klikkaa tykkää, kommentoi mielellään tähän alle. Ja jos et vielä ole tilannut kanavaani, niin tee se nyt. Oikein mukavaa viikonloppua sinulle!